And all I'm asking in return is for you to show me weighted drawn. Trust me, I'll be the one to fight for you when things are wrong. Trust me, I'll never let you down, let you down. Trust me, I'll be the one to fight for you when things are wrong. Trust me, I'll never let you down, let you down. No niin, oikein mahtava päivä taas YouTube. Ja tänään ostettiin uusi Fiat Punto. Ja tässä on tällä hetkellä vikana, että ei tuu kipinää. Ja aletaan selvittelemään tässä vähän hommaa. Meillä on aikaisemminkin näitä puntoja näin ja me kokeillaan, kun tässä ei ole yhtään bensaa. Kokeillaan tässä bensaa, kun näissä on sellainen asentotunnistin vissiin tuolla tankissa. Että jos tämä tankki on tyhjä, niin eipä anna kipinää, ettei lähde käyntiin. Ettei imase tyhjää sieltä, niin. Kokeillaan, me aletaan etsimään bensaa tähän ja lisätään vähän tankkia ja kokeillaan tulleko kipinä ja näin. Tällainen peruspunto. Katsotaan mitä me tällä tehdään tänään. No niin, kipinähän sieltä löytyi, kun lisättiin vähän bensaa tankkia. Sehän on aika yleinen vika vissiin, että joku ei tiedä, että... Katoppa nyt, kun siellä... En. No siellä on bensaa kuitenkin nyt jonkun verran. Niin kipinähän siihen heti alkoi löytymään ja... Tänään tehdään kuitenkin nyt... Tämä nyt tehdään kuitenkin selväksi, että tätä autoa me ei niinku tuhota sillä niinku tälle videolle, että ei paskata silleen kokonaan. Tällä tehdään rallia ja tähän tulee vissiin pystöputki jossakin kohdin, vaan mitä sä oot miettinyt? Niin, varmaan sellainen jonkunlainen. Jonkunlainen pystöputki tähän tehdään ja katsotaan mitä kaikkea tällä nyt keksitään, mutta ei tätä ei tuhota silleen. Silleen niinku aikaisemmin esimerkiksi tuo Citroen Xtra, niin se meni ehkä vähän liian nopeaa paalikuntoisen auto, että sillä olisi pitänyt tehdä kaikkia testejä, että olisi pitänyt vaikka just niin kuin joku ehdotti siellä kommentissa, että ottaa kaikki turhat pois ja kokeilla 0-100 testiä ja kaikkia vastaan ja tehdä kylkiputkia, mutta ei sitä tehtykään kaikkea niitä, niin pitää nyt katsoa, että mitä me tällä tehdään, mutta tähän ainakin tehdään niistä kohdissa pysteputkia. Meillä on aikaisemmin näitä puntoja ollut, niin osia löytyy. Riikonäppelti me otetaan tuohon, kun tuossa on hyvä orkkiskonäppelti, niin ei viitti leikata siitä, niin joo, katsellaanpa tässä nyt. Rita käynti. Annapa olla hetkeä. Kyllä se käyntiin lähti. Mut tosta, pitäisköhän tossa olla joku tossa? Niin, siitä en tiedä. Kyllä se nyt äsken meni silleen pikkuhiljaa. Noniin! Henki pois. Sehän toimii. Kyllähän se Fiat Punto heti lähti toimimaan, kun vähän rempattiin. Pistäkäähän kuule kommenttia tonne alas, jos teillä sattuisi myydä toinen Fiat Punto. Kiinnostaisi ostaa toinen tällainen samantapainen auto. Se on ihan sama, onko se 4-ovinen, onko se kuinka uusi. Kunhan se on tämmönen punto, tämmönen oikea punto, ei semmonen porrasperäinen. Vaan tällainen ihan oikea punto, niin voitais ostaa, katsotaan mitä sille tehdään. Ja näin on helppo tehdä tästä pystöputki, niin tulee tohon varmaan jossakin kohden. Onhan se haluaa reijän tehdä tuohon. Kohta siinä nyt akku lyön kiinni ja kokeillaanhan miten se perkaa. Sammaa tekee koko ajan vaikka akun keitto hyvin kiinni. Mikä se ongelma? Onko mahdotusongelma? Mikä tää on? Koko ajan tekee aivan sammaa tätä. Miksi tää tekee tolle? Kertokahan kommentissa, jos se saa selville tässä videon aikana. Niin mikä tuossa voisi olla vikaan. Kyllähän tällä pystyy ajamaan vaikka sen tuo, mutta ei tuo mitään rakas sytynappia. Voi pyörillä yhdellä sormella riättiä. Joo. No niin, kokeillaan miten se punto toimii. Kyllä se sitä herää se sytynappi. Jaaleen se ratti nyt. Ai helvetti tuo. Pitäis katsoa ne radan päät. Kävi mittarin valotkin päälle. Niin, nehän käy. Käy tuolla. Käykö tuolla? No ei, niinku tekis meille tää mennä rikki. Ei se mene rikki. Se on ajaa tällä. Pitää eikä laittaa kesään tuolla. Niin, kuinka kauan tuo seis? 4 vuotta. 4 vuottahan tuo seis. 4-5. Homeetta ainakin katossa. Joo, täällä on kyllä homeetta vähän, mutta... Oi saakeli. Onko se käynyt auto? Ei se on. Oi saakeli. Ei rakas punto saa jää jumiin. Ei, punto ei kyllä jää jummiin. Sehän pääsee vaikka mistä. Jumala punto. Kyllähän kaikki tietää punto. Kaikki nyt punton tie. Ei me tuuna ainakaan. Joo, tuohon ei kyllä ajeta. Emme rakasta sinne. Ei. Tuohon se kyllä jää. Jää ehkä jummi.
Jää jummiin tuohon Käy kaikillakin tämä perkele. Niin, ei käy kolmella. Onneksi nää on nelipyttysiä, ei kolmepyttysiä paskoja. Kunhan nyt tulupat ei lähde irti. Niin, kiertäjän kanssa lentää sieltä pois kannesta. Ei, se saattoi jää, se vähän aina jää jumiikka se näinkö se ettei. Joo. Oi saakeli. Joo. Näitä kasvua. Oi perkule! Miten vittu tässä on tenkki? Nyt on ne tenkki. Kätenkö kaasua? Niin vittu. Vittu tänne kesään luetaan samaan tien. Joo, kesät saman tien Ei alle. tuu tarve. Niin, ei paskota edes näitä nastoja. No hemmetivät nastat. Olisiko ne jumal pinkit peltivanteet taakse? Joo, ne pitää. Joo, ne pitää laittaa. Entisestä Oli kuntosta. ruostunut kyllä. No ei se haittaa. Siinä on meidän sitikka. No niin, aletaan kohta renkaita. Ainakin yksi pinkki. Siellä on yksi pinkki, joo. Onko ilmaa? Käyhän Oi. Se on vähän paskana. Eikä me lähdetä hakkeen sitä meidän varaosaa Fiatista. Joo, kyllä haetaan varaosa Fiatista renkaat ja onhan tää komia. Ei, mennään takaan. Siellähän köllöttelee saakeli renkaita. Eiköhän ne niin pistetäänkö tuolla takkaa tällainen ihana rengas vai onko ne liian hyviä? Ei ole ihan hyvin. Joo. Kunnon cold starttia tässä. Mitä meidän rakkaalle puntalle kävi? Niin puntossa on ongelma vähän kun ei mennä lähteä käyntiin hyvin, niin tulupat katsotaan onko ne löysällä ja tästä varmaan puuttuu joku osa, tosta ei ole varma, että mikä tässä puuttuu, pitää katsoa netistä. Ja tämähän niinku, tätä saa startata aika kauan niin kun tää lähtee käyntiin, se niinku käy pari läpi vielä aluksi. Sitten saattaa lähteä käyntiin. Niin. Mepä tutkitaan tässä vähän, että mikä se vika voisi olla ja kerrotaan, että mikä se voisi olla. Nyt se lähti taas käyntiin ja diitata mitä kaikki täältä puuttuu. Ja ratti on aivan jäykkä ja ei toimi tuo rakas sitynappi. Ja sieltäkin puuttuu pari sulaketta, ei tiedä mitä ne on. Pitää alkaa nyt tässä kahtomaan, että mitä ne ois. Punto käynnetysti nyt tutkitaan, että onko varaosa puntossa kaikki sulakkeet. Mitä se alkoi puhaltaa? Oi saakeli, mitä sä koet? Henki pois. Ai jaa. Oi saakeli, että menee pötkössä. Oi saakeli, että menee rötkössä. Tämä on kippi vehevää. Henki pois! Että menee rötkössä. Oi saakeli, täällä pölyää, mitä hempettiä. Ai saakeli! Ai saakeli, että pölyää henki pois! Henki pois! Nää Volvoa ajoin, nää perkele Volvoa. Oi Ei vittu tässä saakeli! raalla kyllä ollut työkalu. Tonne kun ojaa vetää, niin Fiat on entinen. Fiat on entinen sen jälkeen. Oi saakeli! Henki pois! Henki pois! Otetaan liinaa ja vetää tuon järjellä. Ai saakeli! Kato mitä Fiat jaksaa vääntää. Ja katsotaan sun auton tuulilasi. Takaisin. Mennäänpä nyt tutkaskelemaan. Meppä tutkii, mitä se on parkat tehnyt. Mikä on tilanneraportti? Mitä täällä on käynyt? Tuo on joku Notkilan manne hyökännyt tänne mun autoon. Mitä täällä on käynyt? Onko avain? On avon kyllä paikalla. Mitä täällä on räyhätty? No siis tänne oli tullut jotakin raikkuja riehumaan vittu. Nyt on paskottu vähän paikkaa. No niin, Mitä vittu? sehän on se tilanne. Kilpi on otettu irti, tämähän vaikuttaa. Niin me otettiin se kilpi tosta irti. Onko kärry vähän jumis? No. Ei lähe. Henki pois! Oi saakeli! Henki pois! Täällä lentää täällä takana. Ja se koomaa omi. Pallaa kaikki valot siellä. Saakeli! Oi perkule, että menee rötkössä! Ei saakeli! Oi! Oi perkule, kun menee! Oi saakeli, että täällä heiluu tällä takana. Oi! Oi hemmetti!
Mitä mä lennän tällä takana vaan? Mä vaan lennän tällä takana. Mä vaan lennän tällä. Oi. Minä osun Volvo. Volvo ei saa osua. Oi että kun menee pötkössä kun lentää pölyä vaan takana. Oi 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 mikä käy. Oi perkule! Henki pois! Täällä lentää aivan tästä. Täällä lentää tuolla takana vaan penkit takana ihan paskasta. No ei ne ehkä oo. Ei ne oo paskasta. Ei ne oo paskasta. On kyllä rallipunto. Henki pois! Tää on niin jyrkkää ja ei kärsi. Ei kärsi. Ei tässä oikein. Tässäkin on vähän paskavettä. Ois! Mitä hemmettiä, että menee rötkössä? Ois! Mitä hemmettiä? Nyt oli käännös. Nyt oli raju käännös. Mitä hemmettiä, että menee rötkössä? Ois! Mitä hemmettiä? Nyt oli käännös. Nyt oli raju käännös. Ei saakeli! Oi, oi, oi! Oi, perkule! Saakeli, että mennään. Milloin rengas jää? Tää on tällaista rajua ajaa. Täällä, oi, perkule! Tää kolisee. Pölyä vaan tullut. Käännetään tässä. Pölyä vaan lentää takaa. Nyt on perheajoa. Noit ei ollut perheajoa ennen. Ei ollut. Joku on mutkanen suunnitelma. Mä tiedän, että mä teen. Henki vittu pois! Henki pois! Mitä perkule? Tää ajaa pölyssä tää paikka. Toimiiko normaalisti? No niin, se on hyvä. No niin, hyvä. Entä ratti? Siinä on puita ajassa. Tää ihan löysä. Mitä se täällä tekee? Pitää ottaa renkaaseen vähän ilman, kun osuu kiveli. Alkaa kohan vuotamaan vissiin. Pitää tässä mennä täytellä. En tiedä mitä tuo tokki, tuo sisään. Mitäs täällä? Kytkimen testailua ja manka irrotus. Mankan irrotus. Onko se mankaa? Voi soitella amispoppia. Meillä on taas uutta autoa, eli tämmönen Fiat Punto. Täällä on tosi hyvä keli. Varmaan joku plus 16. Tällainen 16 venttiilinen, joku ELX-malli. Takalasioisesti passaksi mennyt, niin siinä on joku pleksi. Tämmönen perus komia punta ja ajamalla se tuli tuolta pihalta tuohon, kun ostettiin ja nyt olisi tarkoitus, meillä on Volvo tuolla kauempaa tuolla, niin sinne olisi tarkoitus tää punto ajaa ja kyytiä. Ajetaan se sinne ja tämähän on aika mätää tuolta pohjasta ehkä. No ei oo, Joo, en kuvaa sinne. On sähköikkuja ja kaikki. Peruspuntohomma. Kaikki herkut. No niin. Vierasmittari ja kaikki. Kyllä. Syke. Lähtihän se käänti. Yritti vaan pelotella vähän. Rengas on Tässä on tyhjä. tällainen juttu. Kireä ratti. Epävittu. Vittuko auto kytki. Ai jaa. Se oli aivan automuuttu. Joo, kaikkihan tätä tippuu. Joo, sinne vaan. Täällä on nuo renkat, sillä on hemmetin hyvät, no eipä ne olekaan niin hemmetin, oho! Raju käännös, tai ne olekaan niin hemmetin hyvät renkat. Tuota yhtä kahtoa tuossa välissä. Silti alumiinirenkaat. Alumiinivantit silti. Siinä. Ai vittu mikään herkku. Kyllä tuntee, että renkaat tulossa. Tuntee varmasti. Oi saakeli, kun menee pötkössä heti. Nyt on rajua menoa heti oston jälkeen. Tomiko jarrut? Oi! Henki pois! Henki!
Onpa tenkunen. Vitu lussutrenkaat. Niin, aivan lussutrenkaat. Tää on tenkunen. On tenkunempi, entä se toinen? Se punainen. 16 venttilinähän tämä on. Ai saakeli, mitä ne tekee tällä? Joo, käänny. Isä lähti. Muutenkin ihan paska. Oi saakeli. Renkat vaan ulkoa. Oi saakeli. Oho, päästäne. Mistä tuo tuli? Oi hiiri. Mistä sinä tuli? Niin. Missä äijä oli? Niin. Oi saakeli, kun on pikkunen. En kyllä koske siihen. Pahasti. Oho. Oi saakeli, mikä käännös. Oi että pölisee, ai saakeli. Kyytti, no niin. Mistä se tuli se päästäinen? Ei mitään tiedä. Ai saakeli. Oi että. Oi saakeli, ei oi porkule. Joo, siellä näitä hinnan riisee, eikä sillä mitään väliä. Käännytään sä. Ei tässä käännytä. Tässä voi kääntyä. Oi saakeli, mikä käännös. Henki pois. Vähän paskavettä tossa. Ojas. Perraalle paskavettä. No meillähän on tässä suljettu rota, että ei siinä. No niin, se olisi kotiin päästy. Puntakyyvissä taas ja oltiin tosiaan tuolla radalla ja kokeiltiin siinä yksityisellä alueella. Miten se punta toimii. Liinat tuosta pois perästä, niin voi alkaa ajamaan se alas tuosta ja katsotaan mitä sitten tehdään siellä. Joo, napataan tuosta Volvosta pelti auki ja akku irti ja nostetaan akku tuohon paikalle. Ja laitetaan punto käyntiin. Nuihan se lähti ja sitten vaan alas rarilta. Ottaakohan nuo? Ei hänen poikkimme. Hyvinhän se täältä punto tuli. Alas. No niin, lähdetään viemään nuo renkat tonne radalle ja katsotaan, että miten se punto toimii ja laitetaan tuota renkaa näihin ilmaan. No niin, otetaanhan renkat tuolta takkaa ja sieltä renkat ja onhan nää jo parhaat päivät nähneet, että onhan nää niin kuluneet, että eihän näitä niinku mitään. Nää on niinku roskista varrahan melkein, mutta vanteet on priimat. Anna kierros. On kierrosherkkä kyllä. Paljon käydä sen takkaa. Oi soi. Perkule kyllä. Oija oli mennyt. No olihan se mennyt. Siitä nopea käännös ja pölisee niin maan perkule sitten, että täällä ei kohta näe enää taas mitään. Saakeli kun menee. Kyllä kiihtyy. Että heittää kiviä pohjaan. Menee liman käyntiin. Oi saakeli kun kääntyy. Kyllä lähtee. Vittu kun lentää kiviä. Ai jaa, lentää aivan hirveästi kiviä. Joo, vähän kärs lämpöä vissiin tuolta. Ei kuitenkaan ihan punaiselle alueelle onneksi mennyt. Melkein. Tuohon vähän niinku tuohon hoosta vielä vähän enemmän alaspäin. Niin siihen.
Joo. No niin, puntoon lisätty vähän vettä, niin kyllähän se vissiin putosi tuohon puoleen väliin. Otan tästä nää kanisterit ja aletaan tekemään tuohon Citroenin pohjaa vissiin reikää vai? Onko se homma? Hyvä rengas täällä. No en tiedä, onhan se ollut nähnyt maantiesuolakin. Äläpä vittu. Joo, se on nähnyt maantiesuolakin varmasti aika paljon. Joo, vetää se vittu puntolakki. Joo, vedetään puntolakkileelle. Onhan tää aika rujon kuntoinen, että tää on hakattu kaikkia. On tää aivan kauhea auto muutenkin tämmönen Citroen X. Hyi. Hyi. Sieltä tulee punto. Ankara jarrutus. No niin, video alkaa olla aikalla purkissa. Aatu, kokkailepa tuon. Tuo on ihan helvetin pehmeä tuon perään. Tämäkö? Niin käypä siellä. No käy. Oi tätä loppuun. Mitä te teette? Uimaa. Oi! Sinne. No tässä tää video olisi purkissa nytten ja sinne se Aato jäi kellumaan. Sinne se johonkin jäi uimaan. Ihan hyvähän tää on tää punto, että joo. Se olisi morjenst.